No, parit aika usein molemmat haluaa, mutta on tilanteita, joissa kerta kaikkiaan toinen sanoo, että minä en sitten halua lasta. Ja jopa niin, että jos toinen sitten sanoo, että haluaa välttämättä lapsen, niin toinen saattaa sanoa, että jos haluat, lapsi hankitaan, niin se on ihan ok, mutta sinä sitten olet se, joka hoitaa vauvan. Että jompikumpi ei välttämättä haluakaan sitoutua tai kokee, että mä en pysty sitoutumaan siihen vanhemmuuteen. Se ei ole niin tärkeää. Ja sitten on pieni pulma siinä, että toinen saattaa ajatella, että se ei nyt vielä ole valmis sitoutumaan siihen vanhemmuuteen, mutta kun se vauva tulee, kyllä se toinen sitten on. Ja se on mahdollista, että näin käy, mutta joskus on myöskin niin, että se on kerta kaikkiaan näin, että toinen ei löydä itsestään halua tai ei halua löytää sitä halua, että menee siihen vanhemmuuteen. Ja silloin mitenkä tulee sen realiteetin kanssa toimeen, että toinen alusta alkaa jo sanoa, että mulle ei se vanhemmuus ole tärkeä, enkä halua sillä tavalla olla siinä mukana, mitä sinä haluat. Ja että kestääkö toinen sen, että jompikumpi sitten ei ole mukana sillä tavalla vanhemmuudessa. Ja pulma on tietysti siinä, että saattaa kokea, että mä jään niin kuin vanhempana yksin.